Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskats täällä. Ja nyt meikäläis taas teille MV3-videota. Ja taustalla pyörii Double Usas 12 Mob Domessa. Ja mä eksää tässä 83 tappoa, että oli viien partilla vedetty. Ja pelimuotona oli Domination. Ja mä eksää tässä gameplayssä myös kaksi triple feedia tuon toisen streakin aikana. Että se oli kans ihan jees. Ja tää oli ihan sairaan hyvä gameplay siitä, että vihollisilla oli 180 pistettä. Ja me voitettiin tää peli, vaikka meillä oli pistettä silloin 110. Niin me pystyttiin piettämään vielä henkilöllä 3-4 minuuttia näitä kolmea flagia. Ja tietenkin siinä oli se yksi random, joka auttoi myös vähän sen, mutta se vaihtui kanssa, se liivaili ja sitten tuli uusia, tai niinku uusi pelaaja siihen välillä. Mutta kumminkin saatiin peitettyä 3-4 minuuttia vielä henkilöllä näitä kolmea flagia. Ja meikä sai sitten tuon toisen mobin siinä aikana, kun me pietettiin näitä flagia, mutta tuo eka mob oli ihan semi-jees nopea, se oli jotenkin 2 minuuttia 36 sekuntia, jos en nyt ihan väärin muista. Ja toinen oli sitten jotenkin 3 minuuttia, koska mobit hidasti tuota aikaa, koska mie laitoin mobin ja sitten yksi toinen laittoi mobin, niin se hidasti sitä aikaa paljon. Ja sitten tuo spawnit oli mitä oli, koska meillä oli kumminkin triple cap koko ajan, niin ei se nyt haittaa. Mutta mennään tähän kommentoru aiheeseen nytten, eli subaaja viikko. Eikä meikä on ajatellut tehdä tätä nyt joku 3 viikkoa, ja meikä on siis tehnytkin tämän kommentarin, mutta mulle lähti tuo kone huoltoon ja mie siirsin kaikki kovalevylle, mutta ne tiedostot jotenkin vioittu ja mie en saanut niitä kommentaroita niinku enää tähän läppärille, niin meikä ajattelin, että joo, meikä tekee nyt tosiaan uuden kommentarin tähän, ja nyt olisi niinku ihan hyvä aika tehdä tämmönen, koska mulla on hiihtoloma tulossa ja meikä voi silloin uppia ne videot ja silloin on hyvä aloittaa sitten. Ei varmaan hiihtolomalla vielä, mutta sen jälkeisellä viikolla sen subaja-viikon. Että nyt meikä voisi kertoa semmoset pakolliset jutut, niin miten te saatte video meikän kanavalle. Ja huomatkaa vielä, että se ei saa olla mikään vanha video teidän kanavalta, vaan teidän pitää kertoa, että teidän pitää tehdä ihan uusi video. Että näin, ja nyt minä voisin oikeastaan kertoa. Ja eikä siis, miten pääsette meikän kanavalle, niin teidän pitää tehdä joku video, missä on taustalla MV3 tai jotakin kodia. Ja se saa olla MV2, MV3 tai vaikkapa Coastia tai BO2, ihan sama mitä kodia. Koska tää meikän kanava painottuu nyt periaatteessa niinku MV3 ja sitten Minecraftiin. Niin se olisi ihan hyvä, jos siinä olisi pelkästään kodia taustalla, ettei kumminkaan mennä siihen Minecraftiin, että kerrotte jostakin asiasta ja Minecraftia taustalla. Elikkä se on pakollinen juttu, että siinä on pakko olla kodia. Ja tosiaan teidän pitää tehdä laadukas ja viihdyttävä kommentari, että ihmiset niinku käy ehkä subaamassa teidät ja te saatte videon paljon helpommin meikän kanavalle. Eli tehkää jostakin tarinasta tai sitten jostakin kommentariaiheesta kunnollisesta tuo video, niin se saattaa päästä tosi hyvin. Ja yksi juttu mitä ei saa olla, niin copyright musiikkia taustalla tai gameplay lopussa. Eli taustalla ei saa olla mitään musiikkia samalla kun te puhutte ja koko sun gameplayn mittainen komi on pakollinen. Ja overlay ja intro tai outro, jos teillä löytyy, niin semmoset saa laittaa videon. Ja gameplay täytyy olla 720p laatuinen, mutta ei saa olla 1080p, koska mulla kestää sen niin kauan sitten uploadata. Joten te olette varmaan huomannut, että mun kaikki videot on 720p laatuisia, niin senkin pitää täytyy niin kuin olla sitten 720p laatuinen. Ja kommentari pitää olla hyvää laatuinen, ettei sitä kuulu mitään särinöitä taustalla tai tämmöstä. Ja sitten vielä, että niin kuin minä äsken mainitinkin, että se pitää kertoa jostakin tarinasta tai sitten jostakin hyvästä kommentariaiheesta, niin se ei saa olla mikään kanavaesittely, koska ei kellään varmaan kiinnosta, jos sinä puhut vaikka 5 minuuttia sun kanavasta, mitä sinne tulee, mitä sinä uploadaat, kauan sinä tehnyt YouTubea, ei mitään semmoista, vaan pelkästään niin kuin joku tarina tai sitten joku hyvä kommentariaihe, niin te pääsette paljon paremmin sillä. Ja meikä valitsee siis 5 parasta ja laadukkainta videota, ja meikä uppaa ne sitten tänne, kun ne kaikki 5 videota on valmiina ja aloitan sen subaja-viikon sitten jollakin viikolla, varmaan sen hiihtoloman jälkeen, koska mulla on sitten varmaan kaikki ne 5 videota valmiina. Eli meikä tekee maanantain, tiistain, keskiviikon, torstain ja perjantain. Eli siinä on se subaja-viikko, en laske viikonloppua siihen. Ja nyt varmaan ehkä mietitte, että miten te saatte yhteyttä meikään. Niin te saatte Skypen kautta, eli siellä addatte Karvafinnin, ja Karvafinni tuo meikä Skype-tunnus löytyy descriptionista. Että jos vielä unohdatte sen, niin sieltä löytyy. Ja sitten toinen vaihtoehto on, että YouTube-yksityisviestille lähetätte linkin siihen videoon. Ja se video täytyy olla piilotettu teidän kanavalla. Eli te ette saa julkaista sitä vielä ennen kuin se on mun kanavalla, jos se edes pääsee. Meikä sitten kertoo henkilökohtaisesti Skypen tai YouTube-yksityisviestin kautta, jos teet
pääsette tai jos te ette pääse. Ja meikä katsoo sitten, kaikki on lähettänyt niinku sen videon, niin me sitten katsoin parhaimmat sieltä ja otan ne sitten ja me ilmoitan sitten näille tyypeille, jotka ei pääse ja jotka pääsee. Ja meikä sanoo tähän loppuun vielä, että koska me tiedän, että joku kumminkin tulee kysymään kommenteista, että haetaanko vaikka meikä on helari, niin se ei haittaa mitään. Te pääsette, vaikka te olette niinku semmonen kimeä ääninen tai helari, miten te nyt haluatte sanoa. Mutta kumminkin meikä voisi toivottaa onnea teille, jos yritätte päästä meikän kanavalle. Mutta mulla ei tällä kertaa enempää, että muistakaa tykätä videosta, kommentoida sekä jakaa tää video. Että morjens!